Niin. Pyyhkäsä tuohon paperiin ja sitten tää vain sulatellaan nämä värit tänne raudan pohjaan. Niin. Tähän saa tässä hivutilla niin kauan kuin haluaa, että itse tykkääpi. Joo. Mitä väriä se on tuo? Tää on mehiläisvahhan. Ai joo. Mm. Onko tullut ennen vastaan tämmönen? Ei ole, tämmönen tullut. Joo. Katso mitä minä olen sinne tehnyt, mutta no. Joo, kyllä. Millä systeemillä se tämä on tehty sitten? Se on juttu. Näytän kohta. Tämmöinen. Mm. Sitten tehdään tänne vielä. Ouvoparin taivas tässä on, mutta onneksi tämän voi pyyhkiä pois ja tehdä uusiksi. Jaa. Oliko kauan aikaa tätä harrastaa? 1,5 vuotta. Jaa, ai niin, mistä sä sait tämä idea? Kuule, minä kävin Rovaniemellä kädetaidot messuilla, niin siellä oli eräs nainen. Teki tätä ja minä katsoin vähän aikaa suu auki, että voiko tuolla olla totta. Niin. Ja sitten minä ostin tämän aloituspaketin. Siitä se on lähtenyt. Paljonko maksaa aloituspaketti? 70 € ja 20 senttiä. Tuo rauta ja värit. Niin kuuluu tämä rauta ja tässä on 16 väriä. Näitähän on 48 väriä muuten olemassa. Ja sitten noita pohjia on eri kokoisia. Joo. Ja värillisiä pohjia on. Värillisiin pohjiin en ole vielä ehtinyt edes kokeilemaan, että mitä se tekee. No mikä ette, mutta miten tämä voi tehdä? Miten tämä olet tehnyt? Se on tasasta tuo. Pitääkö siinä olla joku? Ei siinä tarvitse kovin ihmeitä olla. Kato meidän kuntoutuksessa sun on, niin siellä oli mitä. Mitä? Näytäpä. Niin. No, anna olla harjoitushomma. Ui, katoppa nyt mietin tuota sitä sormustikukkaa. Minä laitan tuohon tuon karren sille kukalle ja niin. Minä kastelen tuota nokkaa. Ja kyllä nämä on.